Jere kertoi vähän, miten tämä meidän kuvio on muuttunut normaaliin verrattuna. Yleensä se on se semmoinen 7 viikon rypistys ja siihen kuuluu nykypäivänä 6 ottelu Nordic Trophyssa. Siinä on Ruotsi pari kertaa, Tanska, Norja myös 2 kertaa ja sitten on vielä EHT. Eli 9 peliähän yleensä on pelattu ennen MM-kisoja, mutta nyt 6 peliä jää pois ja semmoinen 2,5 viikkoa sitä leiritystäkin. Eli mennään vähän lyhyemmän kaavan mukaan, mutta toisaalta sitten taas, kun miettii tätä kulunutta kautta ja pelaajien saamista esimerkiksi joukkueeseen, niin voi olla, että olisi ollut hankalampaa saada pelaajia mukaan 7 viikossa tähän tämän normikauden käyden päätteeksi verrattuna normaalikauteen. Että kuitenkin kaikilla on ollut hyvin erikoinen kausi seurajoukkueissaankin. Se on ihan selvä asia, mutta tilanne on muuttunut ja siihen pitää reagoida ja sen mukaan edetään. Ja tietenkin sitten iso osa joukkueen valmistamista kisoja on tietenkin se pelaajavalintapolitiikka. Ja sitä me tässä on työstetty pääosin Jeren kanssa tietenkin ja vähän oltu yhteydessä muihinkin valmentajiin. Mutta tällä hetkellä meillä on 11 pelaajaa, joiden kanssa on sovittu se, että pojat liittyy ryhmään mukaan sitten kun 4. päivä 5. vierumailla. Näillä näkymin vierumailla toivottavasti silloin siellä kokoonnutaan, niin ne koko aika sitten, ja kaikki pelannut KHL:stä. Ja sitä mukaan kun pelaajien seuraaja putoaa jatkosta omissa sarjoissaan, niin sitten me ollaan jonkun pikkuajan päässä heidän yhteydessä, jota me mukaan halutaan. Ja näin se rakentuu, että tämä on tämmöinen normaaliakin vähän vaikeampi palapeli, mitä nyt tässä tällä hetkellä tehdään. Ja kyllä se tietenkin vaikuttaa se kausi, joka takana on tuohon, miten pelaajat siihen suhtautuu. Mutta sanotaan näin, että tässä kun on pelaajille soiteltu, niin kyllä se halukkuus lähteä kisoihin on erittäin suuri. Että ainahan tulee kieltäytymisiäkin, se on selvä, ja siellä on pelaajilla silläkin perusteet niihin. Ja tällä hetkelläkin muutama pelaaja on sanonut, että ei vaan pysty lähteä, että ehkä yhtä lukuun ottamatta kaikki syyt on ollut sitten niin kuin perhesyitä ja pieniä lapsia asuttu monta, eikä käytännössä koko kausi erossa perheestä, niin on aika ymmärrettävää, että nyt tässä tilanteessa haluaa olla vain sitten lastenkin kanssa ja vaimon kanssa, mutta hyvä joukkue saadaan varmasti jälkeen, että millainen se tulee sitä aikanaan olemaan, sitä kukaan vielä tässä vaiheessa tiedä, että Euroopasta tietenkin nyt tällä hetkellä joukkuetta rakennetaan ja se filosofia on se, että me lähdetään siitä, että me ei välttämättä saada Pohjois-Amerikasta ketään. Että sen varaa me ei siis lasketa, ettei kukaan väärin ymmärrä. Totta kai me halutaan meidän parhaita pelaajia sieltä, jos se vaan on käytettävissä, että pelit loppuu ja pelaajat on terveitä ja motivoituneita. Ilman muuta me toivotetaan kaverit tervetulleeksi, mutta eihän niistä asioista voi tietää vasta, kun sitten kun siellä on kausi ohi ja sinne menee vielä aika pitkä aika, niin kuin tiedätte, oli kuukausi varmaan. Totta kai sekin tuo vähän semmoista epävarmuutta sitten tuohon joukkueen rakentamiseen ja ei ihan kaikkea voida riittävää ajoissa ehkä kertoa pelaajillekaan, että siellä on osa pelaajista sitten epävarmuuden tilassa joukkueeseen pääsemisen suhteen. Niinhän se useimmiten on ja on mennyt aikaisemminkin. Ja kukaan kyllä näistä nyt mukaan tulevistakaan ei ole pyytänyt, että tarvitsisi tietää, onko lopullisessa joukkueessa mukana, että kaikki on lähtenyt ikään kuin kamppailemaan kisapaikasta avoimin mielin ja ilman sen kummempia niin kuin vaatimuksia. Että tämä on oikeastaan se tilanne, missä tällä hetkellä niin kuin valmennuksellisesti ja joukkojen rakentamisen suhteen ollaan. Ja koko ajan tietenkin seurataan, mitä eri sarjoissa ja joukkoille käy ja sitten ollaan pelannut.